No, Sermon on the Mountainin takana on, olen siis minä ja on siis tämmönen 21-vuotias nuori herrasmies, joka tykkää tehdä lauluja ja soittaa niitä yleisölle, jos ne näin yksinkertaisesti sen muotoilee. Me joskus penska, tai niinku me kuullut tarinaa siitä, kun me ollut tänään penskana niinku, oma äiti on kertonut, että ihan sama missä oltiin, niin sitten me on laulannut ja sitten veli on miettinyt, minkä takia tuo ei pidä turpaansa kiinni ollenkaan, niin se on sieltä lähtenyt, mutta sitten ehkä niin kuin loppujen lopuksi semmoinen niin kuin, tämä laulujen tekeminen on lähtenyt vaan siitä halusta tehdä lauluja, ei se mikään sen suurempi juttu ollut, aina on tykännyt musiikista ja muistin, niin se oli vaan semmoinen, hei voisin käydä tekemään lauluja ja siitä se ajatus sitten lähti, jos saa tikkurilaa lainata. Joo, siis sehän oli ihan tämmöinen hauska harrastuspohjainen homma, että me yksinään muutin vuositakaperin tänne Joensuuheesta, että nyt olisi hyvä aika käydä tekemään tai niin äänittelemään siellä yksikseen. Sitten tänään huomasin, että biisi alkaa olemaan sen verran, että voisi pistää niin kuin omakustanteisen levyn pihalle ja sitten se lopputulos miellytti korvaa niin paljon, että sitten tänään ei sitä ole lähtenyt viemään eteenpäin ja katsoa ehkä se, jos mä poikisi ehkä joskus jotain, en tiedä, sen näkee sitten. No levyn nimi on siis Unreachable ja se tulee ihan suoraan yhdestä biisistä ja sit me on hassutellut sillä päässäni, koska me on aika perfektionisti niin kuin musan suhteen ja kaiken tekemisen suhteen, niin sitten niin me äänitin ne biisit vissiin joku 3-4 kertaa uudestaan ja sit me mietin, että ei tästä tule niin kuin yhtään mitään, että ei se tule koskaan valmiiksi. Sitten mä ajattelin, että se menee ihan mukavasti ja se on mun mielestä se on ihan hiton hyvä biisi, mikä se nimibiisi siinä on, niin miksei. Ihan hauska tarina silleen, että joskus kun 2010 oli semmoinen Etelä-Karjalassa yksi semmoinen bändikilpailu ja sitten me mietin, että hei hetkinen, me on tehnyt nyt lauluja, vois kasata bändin. Sitten kasattiin kavereiden kanssa bändi siihen ympärille ja sitten tää näin mietin, että pitäisi olla joku nimi. Sitten me mietin, no hei, tää kuulostaa kivalta, että pistää se siihen nimeksi. Siitä lähtien se on ollut se taiteilijan nimi, niin ei sillä mitään sen suurempaa mytologiaa tai muuta mysteeriä sen takana ole. En tiedä, että näin. Kaverit tekee silleen, kun se on, nimi on vähän pitkä ja sitten minun nimi on Onni, niin sitten kaverit sanoo sitä välillä Sermonniksi. Niin se on niinku ihan semmoinen hyvä muistisääntö ehkä sitten loppujen lopuksi. Minä en ole vielä oikein onnistunut sisäistämään sitä, niin kuin, että soittaa täällä. En ole vieläkään prosessoinut, se on varmaan sen jälkeen, kun sitten lavalta tulee pois ja laittaa kitaran pois ja ottaa yhden kerran henkeen, niin sitten tulee varmaan semmoinen hetkinen, nyt sitä oltiin tuolla. Ehkä, en tiedä, on se huisia ja todella kiitollinen, että on tämmöinen chanssi annettu, mutta pitää katsoa, varmaan sitten se hirveä jännitys alkaa sitten, kun nousee lavalle. No se on huolestuttavaa, jos ei jännitä. Se on tää näin aina. Kyllä pitää pikkasen olla semmoinen tunne, että pien semmoinen jännitys vatsan pohjassa, että se niin tietää, että se homma kuitenkin sujuu, että ei turha suurella itsevarmuudella lähde sinne. Että se on vaan hyvä, että jännitys se sitten ajaa ehkä soittamaan paremmin.